Terve! Edelliseen videoon liittyen minä teen tämän ja siinä tuli mulle kommenttia jonnin verran, että hyvinkin ronskiläkäillä otan niitä. Mutta ne on hyvin tappauskohtaisia nämä kohteet, missä minä teen, koska tässä on, millä minä nyt on kyseessä männikön varhaisperkkaus. Niin kun tehdään männikön varhaisperkkaus, niin se runkoluku on huomattavasti suurempi, koska tämä on männylle edukasta. Männylle edukas kasvupaikka. Niin tässä se jääväpuisto saa olla se 4-5 tuhattakin. Niin tuossa on nyt tämä työnjälki. Eli minä olen tästä harvennellut sitten näitä huonoja männyntaimia pois. Ja sitten mitkä on niinku ihan vierekkäin. Eli tämän näköistä. Ja tämä eilen sahasin tämän kohan, tai tämän verran. Tässä on vajoo hehtaari. Ja sitten pitää myös jättää sitä lehtipuuta. Niin kuin tuossa on jättänyt tommosen koivu. Et jos se nyt häiritsee, niin sen sua sitten ottaa taimikonhoitovaiheessa pois. Mutta en usko. Tässäkin esimerkiksi on ottanut, kato, mikä on ihan lähellä tätä mäntyä. Kuuset sitten harvempaan runkolukkuun, että se menee sinne 1600–1800 per hehtaari. Ja siinä on sitten varaa jäädä sitä koivua myös. Mieluiten just sitä rauduskoivua, mutta tuolla oli vähän semmoista kosteenta, niin hies koivua oli valtaosa. Muutamia rauduskoivua siellä oli. Sitten tuossa on tuo ojanvarsi, mikä näkyy. Niin siihen on sitten jättänyt tommosia, no sanotaanko vaikka lintupuita. Ei nyt tuota kasvua häirihe tuossa kovin paljon. Niin tommonen päivitys edelliseen videon liittyen. Nyt lähdetään jatkamaan sahuita.